keskustaan Dafa. Nosto sinne linja taakse, on ihan hyvän näköinen ja kovaa painaa siinä Brian Spann päälle. Gela päättyy pallon kanssa ylöspäin. Pitkä pallo sinne vasempaan laitaan ja nyt on Aleksi Ristola vauhdissa. Juuri tällaisia palloja Ristola pitäisi laittaa. Siinä ohittaa Ristola. Lähtee laukkomaan Vaikla. Torjuntatöissä pallo jää yhä elämään. Ristola siitä vielä siirto sivuun. Ja kyllä tässä nyt ilmeisesti keltaista korttia tarjollaan Aleksi Ristola. Kyllä vain. Siinä menee täysin oikein nähdäkseni tämä vihelys. Kali keskittää täysin vapaana siellä. Dosalonin takana on Aleksei Kangaskolkka vaanimassa, mutta aivan ei tule. Kangaskolkalle asti tämä keskityspallo. Alme kääntyy. Hänninen. Välittömästi Koskana saa laittaa tässä oman päälle. Nyt hyvä pallo Hänniseltä linjan taakse. Halme nostaa takaloilla Ristola. Pääsee puskemaan, mutta voimattomaksi jää tämä pusku. No ne jää yhä enemmän. Boksissa Ristola laukkoon. Tomasi Mäkelä tässä tulee hakemaan palkuttamaan ja Hänninen. Ja vähän vielä tässä kauppalustilanteen. Nyt on alkemassa Jekko Marjan hyvä paikka. Aleksei Kangaskolkka pääsee pelaamaan vasemmalle. Tarjoaa jälleen lyhyen luovatko vaihtoehtoa. Tällä kertaa tulee kotitaan kolletta. Vaikla pääsee nyrkkelemään. Halme! Pelaa jälkeen vapaaksi! Halme lähtee laukkomaan! Kertyy vain metrin verran. Oikeassa kolmaksi taakse. Tähän pääsee Juho Mäkelä. Siinä kohdalla on hieman Bobby Freeberg ja Cruz. Ja näin aukeaa Mäkelällä vapaata tilaa. Vasta Saanko Mäenpää. Mäkelä matala pallo koti takana. Siirto siihen keskelle, Gela lähtee laukkomaan! Se on vaarallisen näköinen laukaus! Tämä tasapeli pisteellä, Jeppo Maarihan harppaisi yhden pyykälän sarjataulukossa 70 sieltä kuudenneksi. Anja Meele, nyt on neljä pelaajaa, punapaitaisia selään rangaistusalueella, sinne tulee myös keskitys. Siinä pääsee puskemaan. IFK pelaaja, se on ottelun viimeinen tilanne. Petri Viljanen viettää pillinsä ja Helsingin IFK on IFK Maarihan. Niin kauden viimeinen kohtaaminen, se päättyy maalittomaan 0-0 tasapeliin, joten...